No niin, tervetuloa Lindabin Jyväskylän tuotantolaitokseen ja nyt ollaan tänään vähän demonstroidaan millä tavalla kanttikanavaa eli suorakaidekanavaa valmistetaan. Ja meillähän on täällä monta eri mahdollisuutta. Me voidaan tehdä perinteisesti, voidaan tehdä 2 metristä, 2,5 metristä, jopa 3 metristä yhdestä pötköstä, mutta se tapahtuu enempi käsityönä. Silloin meillä käytetään perinteistä, otetaan kelalta ja leikataan oikein mittaiseksi, jonka jälkeen käydään sitten vielä kerran leikkaukseen ja särmäykseen. Sitten taas tämä kustannustehokas ja itse asiassa nopein tapa myös asentaakin on tällä kanavalla, joka me voidaan valmistaa suoraan meidän Spiron valmistamalla kanttikanava koneella. Eli tämä kone kanttaa suoraan kaikki sivut valmiiksi, jonka jälkeen enää saumurilla saumataan. Ja nämä tullaan näyttämään tässä meidän videolla tässä ensimmäisessä osassa, että miten nämä kanavat valmistuu. Ja uskokaa tai älkää, allekirjoittanut on päässyt tänne työvaatteet päällä tuotantoon apupojaksi. Ja kun tehdään, niin muistetaan aina työturvallisuus, se on kaiken tärkein asia. Meillä on hiiltosuojahansikkaat, hiiltosuoja, käsivarsisuojat ja kunnon työvaatteet. Eli mennään tietenkin aina safety first. Se on tärkein asia. Mutta kohta itse tuotantoon.